Terveydenhuoltoon meillä pitäisi saada lisää tehokkuutta ja toisaalta myös tasalaatuisuutta. Tätä voitaisiin hyvinkin lisätä sillä, että kaikki turhat soittokierrokset ja hoidon tarpeen arvioinnit voitaisiin jättää vähemmälle, käyttää ehkä tekniikkaa siinä hyödyksi. Ja sitten omalääkärimalli pitäisi ottaa käyttöön siten, että olisi molempia sekä ammatinharjoittajaperusteista että myöskin sit selkeästi terveyskeskuksissa, kaupungin palveluksissa olevien lääkäreiden palveluita voitaisiin hyödyntää tähän. Mutta siinä pitäisi päästä eteenpäin. Et tällä hetkellä eri puolilla Helsinkiä terveyskeskuspalvelut ovat saavutettavissa hyvin eritasoisesti. Toinen asia, mikä tietysti tässä, kun vanhusten kanssa on paljon tehnyt töitä ja joutuu käymään äkkiäkin lähtemään päivystykseen, niin on pistänyt silmään se, että siellä istuu 20-50 ihmistä useita tunteja odottamassa ja tulee miettineeksi, että kuinka paljon tämä maksaa yhteiskunnalle menetettynä työtunteina ja usein siellä on vielä saattaja tämän itse potilaan mukana. Ja siihen pitäisi saada jotain parannusta. Ja itse olen miettinyt, että voitaisiinko kehittää sellainen malli, että kukin sairaalalääkäri päivystyksessä olisi vuorollaan aina sen työvuoron vastuussa siitä päivystystoiminnasta ja keskittyisi pelkästään niiden päivystyspotilaiden hoitamiseen, eikä hänellä olisi muita velvoitteita sen työvuoron aikana sitten muualla liikkua.